käy vaan peremmälle. Sä et olis saanut lähteä ilmoittamatta. Mä jätin sen lapun. Mutta ei tällaisesta elämänmuutoksesta millään lapulla ilmoiteta. Etkä sä oot taas alkanut ryyppäämään. Sekö olis ainut mahdollinen selitys mun lähdön? Mä en oo juonut pisaraakaan, enkä aio. Miksi sä halusit tulla sit tänne? No, mä tarvitsin aikaa yksin, niin kuin mä kirjoitin siinä viestissä. Mutta miksi? Tässä on ollut erinäköistä kriisiä kaupalla ja taalasmaiden kanssa. Ja... No olisithan sä saanut omaa tilaa kotonakin. Sä olisit vaan pyytänyt. Ei millään pahalla, mutta se nyt vaan aina ei mene niin. Jasso. Eli siis sä oot kyllästynyt isäukko seuraa. Tää ei varsinaisesti liity suhun mitenkään. Paitsi mä näin sun kasvot peilissä, kun mä katson omaa kuvaani. Ja se jos mikä on selvä merkki siitä, että mun on aika lähteä pois sun nurkista. Mä oon aikuinen mies. Mutta olihan meillä niin mukavaa syödä aamiaista yhdessä, katsoa iltauutiset ja... Sulla on jutta sitä varten. Mutta Kalle, hei. Me ollaan aina tukeuduttu toisiimme. Tulisit kotiin. Mä oon tosi kiitollinen kaikesta sun tuesta. Mut mun täytyy saada olla nyt yksin. Mä toivon, että sä voit kunnioittaa sitä. Isä, odota.